Tervetuloa seuraavaan meidän päivän heppamessuilla. Ja mä oon edelleen vähän käheääninen, joten älkää välittäkö. Mutta me lähdettiin siis kotoa joskus 9 maissa. Haettiin meistä yksi ja lähdettiin sitten Idäparkille, koska sieltä lähti bussi messukeskukselle. Ja bussimatka ei kestänyt ihan hirveän kauaa. Päästiin mekin heti. Kereltiin hetkeä, mentiin sitten katsoa estekisoja, koska ne ei siellä kauaa pyörinyt. Ja varmaan lähdettiin nyt tässä vaiheessa sitten kiertämään jotain kojoja, mutta ei ollut mitään hirveästi mitään ostettavaa tai mitään, niin ei ollut mitenkään se väliä. Mentiin katsomaan miniponeja ja käytiin varmaan ennen vähän ilmoittautumassa kepparikisoihin. Ja ponit oli ihan sikasepöjä. Sitten me mentiin syömään hodareita, jotka oli muuten ihan sikahyviä. Käytiin katsomaan Jenna ja Vennyn tätä jotain juttua, mitä ne piti. Sitten mä menin lämpäämään mun kepparikisoja varten ja rata meni kyllä tosi hyvin. Ja sitten radan jälkeen mä menin hetkeksi odottamaan ja katsomaan poneja, mitkä siinä vieressä oli, koska toisessa luokassa oli ihan sikana osallistujia. Mä katoin ja kuvasin 2 muun meidän radat, joilla meni ihan sika hyvin. Otettiin parit kuvat ja jouduttiin taas menemään bussilla Idäparkille. Ja joo. Kiittikö seurasitte meidän päivää heppamessuilla?